Portugali on tunnettu niin, siitä, että joo. Joo. Joo, joo, selvä. No niin, me pyörämme. No niin, selvä. No ei. Heti ne kuule piippaa. Joo. Kärtyä porukka. On perkele. Ne humuja ei koo. Eikä varmaan ole mihinkään hoppu. Ei. Persereijä. Mikä meillä oli sitten? Teko kiirettä kaikki. Häh? Teko kiirettä. Niin. Kyllä mie viihtyis tämmöisessä paikassa asuu.